No moro. Tämän päivän agendana olisi siivota tää Rytölä tai yksi niistä. Mutta tosiaan, kuten huomata saattaa, meillähän palaa tuolla tommonen moottorin vikavalo. Ja siihen löytyy apu täältä. Ja täällä autossa on aina tämmönen OPD-lukija, mikä tökätään vaan tonne kiinni, kun jostain osutaan tonne. Noin, sitä ei edes tarvi lukea, kun sehän herjaa meillä lambda-anturia. Mutta koska se ei ole niin tärkeä ja sen pystyy aina vaan nollaan. Noin, siellä vikakoode 1 seurantaa kyllä, painetaan vaan enteriä. Ei sitä tarvi lukea, poista vikakoodit. Ja kyllä. Noin. Se sieltä sitten katoskin. Noin. Ja nyt laitetaan taas toi tuohon penkille ottaa seuraavaa kertaa. Noniin. Meillähän siis on jo hieman tiskiä tässä, mutta aloitetaan nyt sitten siivous ihan perinteisellä elämän eliksiirin keittämisellä. No nyt meillä huutaa se joku purkit taustalla, mutta siitä nappi päälle ja kohta saadaan sitä kuumaa. Tässä meillä näkyy tämän päivän agenda tosiaan, eli yhden Rytöläjän siivoaminen. Täältähän meiltä löytyy jos jonkinmoista liikaa. Few moments later. No niin. Ja samalla kun tätä pesee, niin täältähän voi kurkata sitten, että mistä tämä vuotaa mitäkin, mutta eihän tältä mitään näe. Toki te ette näe nyt oikein yhtään mitään. No niin, mutta kuten näkyy, niin siellä näkyy jäähdytinnesteet. Vuotoahan me ei tästä nyt nähdä. Mutta koska vesipumpun pää on kuiva ja vesipumppu on vaihdettu. Eikö sitä kuukausi jo? Joo. Kuukausi sitten, niin se ei sieltä tule. Ja täältä kun kokeilee, niin tää on ihan kuiva. Vaihtoehtoinhan sitten meillä on joku letku on sitten nirhaantunut tai sitten vaihtoehtoisesti syyläri vuotaa. Pikkusen vuottaa jostain jotain öljyäkin, mutta se on niin vakavaa. Näähän meillä on myllytyssahnaa. Vaikka tää nyt likainen onkin, mutta myllytyksestä tullut nää on toholla poltettu. Toi isäukko päätti tuossa katsastukseen sitten, että kun nää oli niin samentuneet, tässä on edelleen tämmönen joku pinta joskus laitettu näihin valoihin, niin myllyttämällä sitten kiillotettiin ne. Ja sit sä ajattelin, että kun toholla vähän polttaisi sitä, niin se tulisi sitten se kiilto sieltä takaisin pintaan, mutta se sitten äkkiseltään vähän niinku palo. Mutta ei se mitään, se meni katsastuksesta läpi, niin kaikki on ihan hyvin. Nää on myllytystahnaa, niillä niin justiinsa on, mutta on tässä autossa paljon sanomistakin. Mutta hei, muutamalla satosella saa muutaman satosen auto. Täältä vähän repsuttaa, mutta pikkusen kun potkaisee sitä sisään, noin se pysyy taas. Ja tähän on tehty kuuluisa 6 minuutin paikka. Tässä oli semmonen rotan syömä kolo näin. Niin nyt siellä on pelti alla. Ja sen jälkeen siihen on vedetty vaan pikkusen tommoista massaa päälle. Ja hiottu vaan tosta niinku terävät reunat pois. Ja hyvin kelpas katsastukseenkin. Toimii. Kyllähän se leimamies jakso meiltä täältäkin vähän muistutella sitten. Mutta tää jääkö ottaa. Ja omissa autoissa on se hyvä puoli, niin kun tuun kertoo ja on kertonutkin, että ne voi tehdä just niin kuin haluaa. Sehän tässä autohommassa se luovi juttu on. Siinä on meidän tämän päivän työkalu.
Niin ja palatakseni vielä tänne, niin tähän vuotaa jostain siis tosiaan jäähdytinnestettä sekä öljyä. Mutta ei ole vielä ollut aikaa perehtyä eikä kiinnostusta perehtyä, että mistä se vuotaa. Täytyisi se huoltokin tehdä, mutta mä oon todennut, että tää vaihtaa itse itsestään öljyt, eli aina kun vaan lisää ja se tiputtaa ne alas, niin siihen on aina uudet öljyt. Mutta mä veikkaan, että kun Venakopan tiivisteet on tosiaan vaihdettu tuossa isänpäivänä, että se voi tulla ihan suodattimenkin välistä, koska en tiedä, koska viimeksi on huolto tehty. Niin. Sitten tässä välissähän kato kun sinne on joku tippa jäänyt, niin tässä välissä on sitten hyvä aikaa nauttia kupit kuumaa. Oho. Penkki takana hyökkäsi kimppuun. Tosta vähän sitä 4 tissin viskiä sinne sekaan. Vai 6, se on. Se niin justiinsa. Noin. Korkki kiinni. Ja nyt ei muuta kuin viemään. Later. No niin, haettiin muovipussia, aletaan kerää roskia. Meiltä löytyy täältä näköjään vielä vähän jotain pastilleja täältä alta ja sitten löytyy lisää pulloja. Täällä on näköjään enemmänkin näitä pulloja. Kato 20 senttiä. Sai palkkaakin tästä hommasta. No, miten ne oli siellä juntturassa? No on se nyt. Mä yrittää ne tästäkin hommasta, niin sitten tulee. No se on rälläkällä penkki pois, niin jo alkaa lähteä. En tiedä, tulisikohan ne etukautta. No, yritetään, homma jatkuu. No niin, täältähän meillä löytyy, eikö niin, täällä on nää. Kato, tätä kautta ei tarvitse, mihin mä kuulun. Täällä on kaikenlaista tämmöset turhapaimpaat edes. Lattiamattakin täällä on joku vetänyt jotain. Täällä näyttäisi olevan tämmönen vako. Mutta sillähän me ei tehdä mitään. Enkä mä tiedä mikä se on. Oho, mikä se on? Täältä löytyy. Oliko täällä vielä? Ei, mutta surprise. Miten tää aukeaa? En osaa sanoa, enkä tiedä oli se jotain sisällä, mutta menee roskiin. Kato, taas ne otti. Tää alkaa olla rahakasta hommaa, hei kaverit. Mikäs se oli? En tiedä. Täällä. Seuraavaksi me sitten katsotaan toinen puoli. Täältä meiltä löytyy kans joku Jonne vissiin ollut täällä sitten, kun juonut tommosia, olikohan siellä enempää. Ja hiekkaa on enemmän kuin sepelitehtaalla, mutta katsotaan edestä. Five minutes later. No niin, ja sisäpesuainettahan mä en niin löytänyt, niin käytetään tämmöstä mikrokuituliinaa ja ämpärimenetelmää. Tosta noin. Kato kun se tippuu. No, on se nyt. No.
vähän suurempia vesiä pois. Siitä sitten vaan. Sieltä vähän noin ikkäästi. Noin ikkäästi. Tosta noin ikkäästi. Vähän suurimpia kuria pois. Niin kohta on kuulkaa ihan ministeritason kyytiä tarjolla. Taas pääsee. No älä nyt viitti olla tollanen. Että puhdas auto, niin on ministeri tason kyytikin sitten. Noin sisäpesuaineet tosiaan on vähän heikossa, niin tää menee loistavasti tällä tavalla näin. Ai että kun tulee puhdasta. Kaikki ruosteetkin tulee sitä esiin. Sitten pestään rotti totta kai kun mä... No nyt pesee tätä autoa, niin ei nyt likase kädet, mutta normaalisti ne olisi aika mustat. Ja no nythän meillä ei ole sitten... Miten mä teille näytän? Täältä vähän mittaristoakin noin ikkästi. Tuolta pyyhitään suuremmat energiajuomat ja kahvijäämät ja öljy pois. No ei. No, totta kai siis kahvimaitokin täytyy aina täällä olla valmiina. Työkaluja, no. Hyvä tulee mummon jalasta taas, niin. Tää on ihan turha tässä. Noin ikkäästi. Mikä siellä on jäänyt? En tiedä. Silloin kun tää haettiin, niin ei tätä kyllä siivottu ollut. Tää on ihan tän ensipesu. Ensikosketus. Tää ostettiin nyt syksyllä. Eikä tää nyt montaa sattaa maksanutkaan. Ajaa asiansa tässä työmatkakäytössä. Tää ratsu. Katso kun täältä paljastuu puhdasta. Otetaan täältä nämä kaikki vivut vielä. Ja tuleepas vähän vaikeata kuvata. Yritän kyllä parhaani, mutta nämä kuvausvehkeekään nyt on vielä mikään maailman mahtavia. Mutta katsotaan sitten jossain vaiheessa, jos niitä vähän päivittelis. Sitten jossain kohtaa. Sitten päästään tänne takaosaan. Täältä. Katsotaan näitä. Vähän näitä kaikkia kengänjälkiä. Suurimpia kuria pois. Noin. Täältä kans näitä. Totta kai niin saa puhdasta sieltäkin. Noin. Tuoltakin noin muovit. En mä tiedä kyllä. Kauheeta hinkkaamista. No. Mukavampi taas painaa, kun tulee puhdasta. Sitten, kato kun tuli sormet. Sitten tää puoli täältä. Tämä puoli täältä. Kaikki muovit. Muovit täältä. Pestään niin hyvin kuin tällä aineella nyt saa. Tää nyt aine ei ole tähän tarkoitettu, mutta saa ajaa asiansa. Tämähän on siis auton ulkopesuainetta, mutta sitten meillä on vielä täältä. Näin. Onpas sottasta. Sottasta. Ei että sentäs.
aika vähän näitäkin. Näähän pestään painepesulla kunnolla, mutta ei nyt, eikä tällä videolla. Noin. Nyt se onkin. Nyt voidaan lykätä. Luukkukin omaista on nähnyt. Noin, nyt kun auto alkaa oleen tällä mallilla, eli niin sanotusti valmis, niin voidaan tyhjentää. Meillä tänne kai. Ja nyt tosiaan enää vaan mato paikalleen ja siivotaan. En ymmärrä miksi ei lähtenyt. No, voi johtua siitäkin tosiaan, että ei ole sille tarkoitettua pesuainetta, mutta ei se mitään. On se nyt puhtaampi, mikä lähtötilanne oli. Nyt on taas ministeritason kyytiä, ettenkö sanois. Ei, nyt vaan mato tänään paikalle ja se on sit siinä. Siivotaan vielä omat jäljet ja sit lähdetään eteneen. Noin, nyt lähdetään liukeneen kotia päin, kun on siisti puhdas auto. Ja tosiaan, kun auringonvalo, eli UV-valo, himmentää ajovalopolttimoita, niin niitähän saa sitten, siellä vähän kanisterit lentää, mut niin niitä saa sitten myllyttämällä vähän niin kuin paremmaksi, mutta se ei ole mikään elinikäinen apu, eli eikä sitä pysty montaa kertaa ajovaloumpioille tekemään, koska sehän silloin aina myllyttää siitä pintaa pois, mikä niissä ajovaloumpioissa on tehtaalta tullessaan. Että sitä jos tekee, niin se on omalla vastuulla ja tosiaan. Totta kai se UV-valo sitten pääsee paljon herkemmin, kun siitä se pinta niin sanotusti rikotaan, niin pääsee sitten polttamaan sitä muovia takaisin sameeksi. Mutta niin pystyy elvyttämään tosiaan ajovalompiot. Mutta nyt kotia kohti.